niin, tervepä terve kaikille sinne tubettajille täältä Nelostieltä. Siellä oli tämä Kuopion Make pyytänyt, että tekisinkö ajeluvideo täältä Tähtiniemen sillan kohdalta, niin siinäpä se edessäni nyt sitten möllöttää. Tuommoinen H:n muotoinen systeemi siinä. Täällä vähän vettä. Vettä ripeksii. Et matka käy tässä kohti Mikkeliä. Vielä sellainen about 90 kilsaa jäljellä. Sitten siinä on edessä tätä tähtihovia. Tuollakin sitä joskus on tullut käytyä syöpöttelemässä. Saatikka kahvittelemassa. Että tämmöstä täällä Nelostiellä kellon ollessa ton verran. Joo. Mut ei tässä kummosempi, niin nyt keskityn tähän olennaiseen eli ajamiseen.